Voititteko te meidän telttapilen rattia? Vartin päästä 150 metriä käteni osoittamaan suuntaan starttaa karrikoira Rudolfin, Musta Barbarin ja Aksimin keikka. Älä Ville! Kato! Tässä on tää juoma-allas, mistä leirintäalueen tyypit hakee sitten oma juomavete. Kattele tätä, katso, kun Musta Barbari heittää pairan pois, niin paljon pairan. No niin, tulee näyttää se tolle. Ei! On karrikoiraa, Rudolfia. Ai alueella? No tossa. Missä? Mitä? Mitä? Tuossa 50 metrin päässä. Oikeesti? Mitä helvettiä? Lähdetään sinne. Missä? Ootteko te dokeja? Puolen tunnin päivä. Ootteko te dokeja? Elkää lähteä. Dokit löydetty, kaikki rauhoittuu. Dokit on löydetty. Morjes, morjes, Marko. Moi, Viki. Julia. Moi, Viki. Moi. Juho. Morjesta, Viki. Roosa. No niin, moi Viki. Niin kuin oli luvattu, että pari oli jotain saksaseisoja ja jotain kaksi rotunaista, ei kun koiraa, naarasta. Olisiko me nyt ratsataan teidän teltta? Mä tulin kengät jalassa, ei varmaan haittaa. Täällä on vessapaperirulla, mikä mua ihan vähän epäilyttää. Mitäs muuta, Jens? Tää on tämmönen tosi trendikäs, ihan just muotiväreillä varustettu tämmönen fleese. Niin mä just mietin, että voittajaryhmähän oli siis Lahdesta. Joo, mut lähtee taju ihan just. Täällä on ihan hirveetä. Hyvin semmoset... Ei jumalauta, täällä on kuumaa! No joo, älä nyt. Apua! Miten täältä pääsee pois? Ei pääs. Se oli kuuma! Mulla repesi housut, kun mä tulin pois. Vitsi. No joo, joo. Terve kaikki. Mä oon Toni. Terve, terve. Morjes. Toni, Marko. Terve. Juho. Roosa. Moi. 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 Julia. Ja onneksi olkoon. Kiitos, kiitos. Onko hyvä fiilis? On. On. Mahtakaa. Ihan mahtavaa. Kaljat mukana. Aivan oikein. No niin. No se onko. Vähän kerroneet, mä en stoppa. Just niin. Pyhi jalat, kun sä hyppäät tineen. Mun jalo kiveen, muuten paska osuu tuulet timeen. En mä muista, miten nää jatkuu. Me tehdään pirivän keikka, eikä saada siitä maksua. Ketkä on ne voittajat? Ja oli Yle XL jotain soittamas. Check it out, me tultiin teidän kaa mailaa ja Musta Barbari teidän päälle daivaa. Oh, joten ottakaa kiinni, musta lihaa tippuu. Laittakaa Afrikan lippu tankoon ja muuttakaa hankoon. Ja Jusuf lupas käyttää tällä keikalla tankoi, eli tangoi, vai miten se nyt sanotaankaan. MC Rudolf ja vitsi aloittamaan. Tuli ihan kylmiltään, mut ei se mitään haittaa, mä pystyn sen hyvittää. Aksi Maiko vetää tänään housut pois. Jengi hiljaa niin kuin jossain koulussa ois. Pistäkää kättä ilmaa, pitäkää ääntä ja heiluttakaa teidän rumaa päätä. Karrikoira kuvan sulle halu piirtää. Vaan mut huojuu hotdog tuoksuu ja komikkiiltää. Täällä bassoil pystyis varmaan vuori siltä. Mitä? Amerikka mitä? Oh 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 oh. Kiitos! Thank you! Kuka MC Rudolfin uuden biisi? Oot niin? Mitä sä teet? Mitä sä teet, Viska? Oot niin kallis, haluu sut talli piilottaa. Kaikes rauhas kiilottaa. Kaikes rauhas kiilottaa. Mä kerron, et mä en stoppa, yo. Ikin ollut mikä intellektueli, mieluummin pumppaan arkeli, kruisan ilman suunnitelmiin. Minä ja mun puhtaat hillfigerit, siitä on liian kauan, kun se on lähelläni piteli. Mä tiedän, et on miehiä, jotka on vaan jauhaa ikeni, ja potkii sua päähän niinku Mikeli. Mut baby, älä luule, et mä valehteli, kun mä sanot ihan täynnä mun kalenteri. Ei oo ollut aikaa sun pelten hio, mut mä en valehtele niinku Shakira Lantio. Välipaino mun kammio, kun tarvi lepi. Kiertänyt keikko ja pitänyt paitoi repi. Kiki tehä piti, nyt mä tuulikin. Tarvitsä pesu, baby, onks sul hiki? Vie sut vahto kylpeen tai vaihtaa sylke. En päästä ketään noja sun kylkeen. Mä
ympäri pois kaikki hätistä, et saada rauhassa säpistä. Ja jos on kuin yritä meidän väliin ryskii, ne alkaa yskii, kun ne haistaa mun myskii. Baby sori et on ollut kiire, nyt voidaan viime olla intiimein. Mä tutkin sun piirtein, mä katon sun muoto ja sun pinta. Mä halun sut puhtaaks hinkkaa, sä muistutat mun jeppiin. Ootin kallis, haluun sut talliin piilottaa. Kaikes rauhas kiilottaa, pestä ja paha. Baby anna sut puhtaaks hinkkaa, tutkin sun muoto ja pintaa. Sä muistutat mun jeppi. Ootin kallis, haluun sut talliin piilottaa. Kaikes rauhas kiilottaa. Tutki sun muotoja pintaa. Sä muistutat mun jeppi. Se on kava biisi. Hei, haluatteko te kuulla joku Karri Koira biisi? Äänestetään. Joku hyvä biisi sun mielestä. Minkä sä haluat? Lähen mukaan. Kuinka moni äänestää lähen mukaan? Kuinka moni äänestää ne kutsuu mua koiraks? Eikö sä ollut ne kutsuu mua koiraks? Noniin. Mitä se menee se laulu? Se ei oo salaisuus. Kuka mä? Mitä? Ja mitä mä? Aha. Mä oon koira. Ja sun sydäntä ja kehoa palvelee. Vielä yhden kerran. Se ei oo sa... Miks et sä laula? Kuka mä? Ja mitä mä teen? Mä oon koira ja sun sydäntä ja keho palvelee. Laita aksiin mun leitsä. Aha, aha. Ei se mitään. Leikitään, et sä ajat sen tonne. Just tolle, ottakaa nois malli. Jos ei musa kuulu, niin pitää rytmi yllä tälleen näin. Mut siis sanoo, et kukaan ei oo tarpeeks, jota harva kelpaa. Sun faijas kysy, mitä teet työkseni ja paljon mulla on velkaa. Mä en voi valetella, mun on pakko suoraan kertoo. Kun sä kirjoitat kotiin, kerro niille, kuka mä oon. Ja kutsu mä koiraks sen takia faijas kyttää aina. Ja sun mut siis mieltä painaa. En oo mitään, et toivoo, vaan mitä sä kaipaat. Lopetin päivää työt ja aloin luurittaa. Ymmärrän, että ne näkee mut uhkana ja haluu varjella sua. Varsinkin kun ne kuulee, miten yleisö kutsuu mua. Ne kutsuu mua. Se takii faijas. Aha. En oo. Va mitä? Se. Ja mitä mä teen? Mä oon koira. Ja sun sydäntä ja keho palvelee. Kiitos! Moi! Mikä sun nimi vielä oli? Mä söin sut 3 cheeseballsia tosta noin. Mä söin 3, voit sä laskea 3? Ne kutsu mä koiraks sen takia faijas kyttää aina. Ja sun mut siis mieltä painaa. En oo mitään en toivoo, vaan mitä sä kaipaat. Se ei oo salaisuus, kuka mä oon ja mitä mä teen. Kuka se on? Mä oon koira ja sun sydäntä ja keho palvelee. Ihan sama mitäkin.
kutsuma koirakseen. Taki faijas kyttää aina. Ja sun mut siis mieltä painaa. En oo mitään et toivoo, vaan mitä sä kaipaat. Se ei oo salaisuus, kuka mä oon ja mitä mä teen. Mä oon koira. Ja sun onks meillä vielä joku biisi? Meillä on Aksim. Oh, shhh. Huhhuh. XD. Huh. X. Kuka on kuunnellut Aksimin sitä EP:t, mikä tuli ulos tossa 6.6. Jonni. Se on kovaa kamaa. Kuunnella sitä vähän, mä pystyn rappaamalla makkaraa tai hampavälit. Anna mennä vaan. Sulla on vasta Miska kolmas vedässä. Rekisteeksi. Mä tuun DJ:ksi. Yeah. Yeah. Ei oo makkaraa suus. Mistä kamerat on? Mistä kamerat on? Onks mä nyt telkkarissa? Joo. Aksim, oot sä valmiin? Joo. Sä verit arvostust oikein pulu. Mun piti piiloutu huppuun. Sä sait mut hymyilee niille veen. Mä laitoin kaksos pisteen sulut. Mun dissasi, et mun hymi jotta simpelein. Oli pakko laittaa auto parkkiin. Ja mut olla sanoja, niinku vaatto karkkiin. Jos me liian deep, niin sä eksis. Mä kautin soundaa, sövel taas sulut plus seksy. Otin tuffeen buffetista tekstasi. Et tuu äkki tänne. Täällä on myyjänä itse Steve Buscemi. Haluut sä kylmä kahvi, vaan lämmin jäteet? Vastasin XD, ja et sain sut nauraa metros ääneen. Nyt on studio tunnelmis, ja meinesin jo paljastaa miten sus päälpee. Ja nyt on studio tunnelmis, niin kun on paikalla taulus maalaismaisema. Sä puhuit tunnelmis, mut en uskaltanut mainita edäin sun isä mun naisena. XD, mä sain sut nauraa ääneen. XD, mä sain sut nauraa ääneen. Yritin selittää, miten me ollaan eri sukupolvi. Mä juoksin kyli löin, kun sä tarhas väri kyliin söin. Ja aina vain on itelleni. Ette käytä mitään hymiöit, mut tajus innoit on pitänyt liian naitona. Mä halveksin mun blokkareit ja merimies paikoja. Mut nykyään ota pykäläni simmi, tai teen itestäni joku rislingi. Tai sarastrosan stingi, mä ihan joka tapauksessa mä tuun tänne kingin. Eikö muista miten sarat menee, mut ei se mitään, en mä silti ala yhtä mitä pahoittelee. Koska jengi kuitenkin pailaa, ihan sama vaikka mä nää säkeistöt freestylaa. Silti se on parempaa kuin 100% suomi räpis, koska MC-Rudo fitit ei nyt mitään wacki. Todellakin sen takia se on asfalt. Soturi, ja bailaa joka ikinen mun sopuli. Ja voittajat, mä tässä ihan kuninkaina. Mut toi taitaa sen muni hankaa. Vai mitä sä teet, pelat biljardiin? Voittaja sai täst miljardin, sekä puoli valtakuntaa. Jengi näki asfalttisoturin liven on silleen, et onks toi unta? XD, mä sain sut nauraa ääneen. Kiitos paljon Rudolf sekä Kari Koira. Isompaa kuin Aksim. Isompaa kuin... DJ Aksim. Mitäs sit? Meidän pitäis lähteä tuonne oikealle keikalle. Kuka tulee meidän kyytiin, kun me lähdetään oikealle keikalle? Tomi, mahtuuks onks meille? Onks järketty kyyti? Kaks mahtuu kyytiin. Me tehdään tästä kilpailu. Sitten paitsi teet, eikö siellä ole 18 vuoden ikäraja? Se oli läppä. Come on, läppä. Musta Barbari ja Jusuf tulee valitsemaan voittajat henkilökohtaisesti. Totuus on se, että liha on tänä vuonna tummempaa kuin koskaan. Lihas on isompaa kuin koskaan. Ja hiki virtaa... Miten se sanotaan? Huolaampana kuin koskaan. Koska paikalla on itse Mister Musta. Still alive. Stadin revityn laku. Ei ole neekeri. Barbari. Kuka sanoista tosi ilman ruuni? Älä usko niin! Se on pekkä satu! Mutta barbaari, ei oo neekeri. Mikä mä oon? Vastaanin revityy laku. Tiedät sä? Sä haluisit saada sä tiedät, mä tiedän miksi sä tiedät. Naa,
sun pitää olla sali, leka sali, vika ja kaikki sano still alive. Hei, hei! Yö musta, Jani on Mäki. Joka yö kohtaan unessani Tupacin. Hei, hey, se sano kuuntele modeli nyt. Valkoset ei ota tosissaan, jos et ole revitty. Mä heräsin hikisenä ja uusin ääneen. Still alive, niinkä pakko saada pupin päälle. Kuolemaan asti valmis rippaa. Ne yrittää lähettää barbarin takas Afrikaan. Mut en oo menos backiin, mua ei pidätele häkki. Liian vahva, liian blackiin. Sun ei tarvi mua enempää motivoida. Mä oon paha musta mörkö, en oo sun kotipoika. Jos mun täytyy, niin on valmis sali lyöpy. Ei kipu ei hyötyy. Teku hä? Mä käy sosus eikä puura hies. Mulla on jo vaikea duuni Suomes. Mä musta mies. Kuka sanoi et sä tuloksi ilma duuni? Älä usko niin. Sun pekkä satu. Musta barbari. Ei oo. Aha. Mä stadi revityin laku. Sä halusit saada hyötyä ilma kipu. Hä? Nah, nigga. Sun pitää olla sali, leka sali, vika ja kaikki sano. Veli oot sä rikki, jos sun ei moi bet, niin sota pikavippi. Still alive, nigga shitty. Ei aika nukku mun päässä, Tupacin kuulis sä sano nigga. Aika tehdä duuni. Mie salille repi, et voi levi. Pekka musta pää, muuten kuuntele heavy. Mun kroppa on taulu, käsi paino peseli. Hei, pistä kädet ilmaa, jos sä oot veli. Jos et bulkaa, sä et oo hype. En oo rasisti, muuta kuski on white. En oo lightweight, penki vapa paino, eikä mitään laitteit. Believe me, en käytä juoksumatto. Mä juoksen leijonin karkuun, tuu Afrikaan katto. Mut en oo ikin pelänny. Maino veli, jota Tupacin jälkeen on eläny. Kuka sano, et sä tulot silmä duuni? Älä usko niin. Sun pekkä kovempa. Musta barbari. Ei oo. Wuuu. Mustani revity. Hei. Sä halusit saada hyötyä ilman kipu. Häh? Nää, nigga. Sun pitää olla salinega. Kaikki sano. Still alive. Vielä kerran. Kuka sano, et sä tulot silmä duuni? Älä usko niin. Sä on pekkä satu. Musta barbari. Ei oo. Mikä mä oon saanut? Mustani revity. Se kuulostaa hyvä. Sä halusit saada hyötyä ilman kipu, et sä saa. Wuuu. Sun pitää olla sali, leka sali, vika. Kaikki sano. Kädet ilmaa näin. Sali vika ja kaikki sana! Wow. Heitä joku Jerry! Heitä joku Jerry! Please Jusuf, heitä joku Jerry! Bikinilaatio, tuu heittää joku Jerry! Sun Jerryt on ihan surkeet. Ketkä, missä ne voittajat? Mä haluan onnitella henkilökohtaisesti. Tiedätkö, Tutu, saat koske vähän lakuun. Koske vähän. Onks se sinä? Ei ollut siinä. Lähe menee, me pois siitä! Vartija! Missä voittaa? Voinko voittaa tulla tänne esille? Tuossa koske vähän lakuu, koske vähän. Siis se. Ei tartu väriä, älä pelkää, ei tartu väriä. Kato sun käsiin nyt. Kato sun käsiin. Ei se homo oikeesti, ei se. On se vähän, siis aijaa, nehän on paljastuu. Hei barbari, valitse nyt kaksi kyyteläistä, ketkä pääsee porteille meiltaan. Okei, kaksi kyyteläistä. Prinssi Jusuf, mä siirrän vastuun Prinssi Jusufille. Koska ihan. Mä tölläsin, tiedät, sä osaa näin. Se on nähnyt jotain blondeja täällä. Monta blondia niin täällä on? Mä veikkaan, että blondit on etuoikeutta. Mä voin sanoa, että bruneteille ei ole chanssia. No, täällä on jätkäkin, jotka... Mä voin sanoa, että jätkät, me lähtekää menee, että teillä on mitään chanssia. Mä otan pari villiä. Mä otan ton, joka heiluu. Mä näen sut. Just sinä. Hyvä. Sit. Se sit oli se. Mä tiedän. Mut ne oli kaikista villimpi. Mä otan ne. Se onko totta? Otat sä se ja sen frendi vai? Joo, se ja sun frendi. Mä näen sut. No oli ne, jotka tuli aluksi. Ne oli, jotka tuli aluksi tähän näin. Mä otan Jusufille hali tähän. No niin, antakaa Jusufille hali. Hei, nyt meidän pitää lähteä menee. Täällä on niinku enemmän voittajia tänä iltana. Ei ollut ainoastaan noin yhdeksi. Blondit ei voita aina. Täällä oli tosi paljon voittajia. Nyt me edetään tänne jäähyväiskappale tähän loppuun.
valmista, kun naiset on jaanissa. Onko ketä pystyis Jusufi suojella? Ne haluu meidät elämänä tai kuoleina. Maailma priima, meidän kipus johda. Toiselle keikalle, sori. Pitäisikö jäädä vaan tähän vetään keikkaa? Jäädä vaan tähän vetään keikkaa. Tuskin meininki tulee. Voitko soittaa sen rantalavalle, että perutaan se juttu? Koska se rantalava tänne. Se rantalava on liian iso muutenkin. Mut kun me lähdetään, niin te lähette meidän kaa. Ja sit me jonotettiin niinku kui kauan? Oh, ja ku pääsi mihin? Mä toivoin. Ei musta barbaari kuitenkaan. Laula, nyt sä et pääse autoon muuten. Soittaa! Lähdetään pois täältä. Mitä? Ennen kuin muu swag menee pois täältä. Ei ollut tunnelmaa. Ei ollut. Vaik näytti finiltä. Finiltä. On mieluummin sun kaa. Kans. Kaikki kiitos. Ketä mä en nähdä sillä takana. Tääks kiitos takaa, hyvä takaosasto. Siellä on kova meno. Tuota sinne vaan. Niin. Peukku pystyy. Voittajille onnea vielä tähän näin. Onneks olkoon. Onnea olkoon. Noitte ansiosta kaikki muutkin pääs keikalle. Ei se nopee kommentti tommonen meidän yläksellä tehdään uutista. No oli kyllä aika tommonen niin sanotusti tommonen aika tommonen kuuma hekumallinen keikka. Niin kuin mä vähän odotin. Tää oli kiva. Yleensä oli ihan täydellinen. Hyvä, ei voinut toivottaa. Terveisiä kaikille. Ketkä oli kattoo Ruisrocki 2014 telttailualueella. Kari Koira sano näin. Uskokaa mua. Se oli ihanaa. Kiitos sikänä. Voi. Miltä tuntui koskettaa mustan barbaarin haba? Aika pahalta, kun siinä kattelee vielä vieressä, että voiko tätä nyt kuinka ronskasti. No mut hänkin pääsi vähän kokeilemaan. Vähän pääsi testaamaan siinä, mutta että, kyllä siinä vähän oli mustasukkaisuutta. Heräskö myös kateutta? No, eikä kateutta, mutta et, kun toi Mimmi tossa rupee puristelemaan toista mieltä habaa, niin se vähän rupee hermostuttaa, voisi näin sanoa.